uusi tabletti. Jälleen heräsin pitkää päivää viettämään samanlaisiin viettäihin. Meitä on paljonkin yksin eläjää. Kuka keksii mitäkin ajankulukseen. Joku kävelee ja jumppaa, jos jalat kannattaa. Toinen lukee kirjoja, jos näkee lukea. Moni telkkaa tuijottaa, mielellänsä nukahtaa tietämisen tuskasta pois. Mikä keino parhain olisi? Nyt on uusi tabletti meille vanhoille järjestetty ajankuluksi. Ei se poista kuumetta eikä kipua, mutta uutta aatosta se antaa ihan ympäri maailmalla se kantaa. Minullekin tuotiin se uusi kapine. Sanoin, en voi enää oppia uutta sellaista käsittelemään. Ihme kyllä, jotain tajuan. Tärkein mielessäni on tuo Skype-yhteysverraton. Ihan Australiaankin olen soitellut ja viestit laittanut. Kyllä siinä aika kuluu, vaikka kuinka kauan puhuu, ei se edes mitään maksa. Sellainen on Skypen taksa. Tabletissa kirkas valo, joten hyvin siitä näkee. Jos on sulla huono kuulo, pannaan luurit korville taikka kaiuttaja pöydälle. Jopa näkyy sekä kuuluu ihan helposti. Tuttavalle kerroin tabletista. Sitä en minä ota, sanoi. Meidän pihamaalla 4-vuotiaat juoksee tablettinsa kainalossaan. Itsehän olikin 100-vuotias. Pelaatkoot nyt nuoremmat. Ja niin me vähän nuoremmat yritämme oppia laitteen ongelmat. Vielä meitä nuoremmat meitä neuvovat, avun antavat. Ottakaamme vastaan hyvää, ja jos joskus väsyttää, pannaan kirjankannet kiinni, sanoen kiitos, tällä erää riitti. Katsele ja valikoi, ota hyvä sekä ilo vastaan. Näinkö taivaan Isä lastaan tahtoo hoivata ja auttaa, vaikka tabletinkin kautta viisaus tulee häneltä, huoltajalta hyvältä. Pääset oman seurakunnan messuun joka sunnuntaiksi, vaikket muuten jaksaisi. Harmillista on, että laitetta tabletiksi kutsutaan. Tabletteja vanhoilla on jo kourakaupalla. Pitäisi nimi parempi tälle keksiä, vaikka tietolevyke tai jotain muuta. No niin, ikivanha totuus kuitenkin edestä asti. Ilman toista ihmistä ei ole kellään hyvää. Ystävää ei korvaa tabletti. On vain tyhjää parempi pitkän päivän lyhenteeksi, akkunoiden avaajaksi, ihmeellisen maailmaan, aina suurempaan ja yhä suurempaan. Auna Kyllikkipiika.